Eläinsuojeluyhdistykset saavat keväisin yhteydenottoja erityisesti rusakon ja oravanpoikasista. Osa oravanpoikasista pääsee vapaaehtoisten hoiviin vahvistumaan. Yksinäisillä rusakonpoikasilla ei kuitenkaan ole luonnossa hätää, vaan niiden emot käyvät ruokkimassa niitä. Todellisuudessahan rusakonpoikasen kuuluu olla yksin luonnossa, että sillä on suojaväri ja se ei haise miltään, niin se on pedolta piilossa. Eläinsuojelulaki velvoittaa myös luonnonvaraisten eläinten suojelemiseen. Suojeleminen on kuitenkin miltei täysin vapaaehtoisten varassa. Miten vapaaehtoisia koulutetaan tehtävää varten? Kun mä aloitin Salossa, niin silloin käytiin semmoinen peruskoulutus, missä käytiin läpi vähän sitä niin kentän toimintaa ja niin kuin loukkujen käyttöä ja tämmöisiä perusjuttuja. Eläinsuojeluyhdistykset neuvovat mielellään luonnonvaraisten eläinten auttamiseen liittyvissä kysymyksissä. Se, että ihmiset soittaa eläinsuojeluyhdistykselle kysyäkseen neuvoja ennen kuin toimii, niin ne ei ole koskaan turhia. Vuodesta 2018 asti vapaaehtoisena toimineelle Sirkjälle on kertynyt kokemusta monien eläinten auttamisesta. Yksi mieleenpainuneista tapauksista on asumattomasta talosta huonokuntoisena pelastettu Pöllön poikanen. Hän hoiti poikasta kotonaan 5 päivää, jonka aikana se voimistui. Sitten mä sain myöhemmin kuulla, että se oli päässyt vapaaksi luontoon, niin se oli ehkä semmoinen. Se oli mieleenpainuvin.